Unelmien merenrantakodit Kotkassa. Merimaiseman äärelle valmistuu 12 laadukasta huoneistoa. Kotkan Hirssaaren rantaan rakennettavat tasokkaat huoneistot soveltuvat vaativampaankin makuun. Ennakkovaraajana pääset vaikuttamaan kotisi pohjaratkaisuun sekä valitsemaan sinua miellyttävät kiintokalusteet ja pintamateriaalit lukuisista eri vaihtoehdoista. Asuntojen näyttävä huonekorkeus tekee tilasta ylellisen ja isojen merenpuoleisten ikkunoiden ansiosta rannan tunnelma on lähes käsin kosketeltavissa. Meri saaristoineen on täällä aivan edessäsi ja saat nauttia näkymästä hulppealla koko huoneiston levyisellä lasitetulla parvekkeella. Kotka on tunnettu palkituista puistoistaan ja keskustan puistot sekä palvelut sijaitsevatkin Hirssaaresta vain muutaman minuutin automatkan päässä. Viereisestä Hirssaaren pienvenesatamasta pääset helposti veneillen läpi Ruotsinsalmen pidemmälle historialliseen saaristoon. Tervetuloa toteuttamaan unelmiesi asuntokaupat. Ota yhteyttä ja sovi tapaaminen.